tarvitaanko täällä DJ:tä? Kyllä. Mistä musiikista se muuten pidätte? Kärpäs musiikista. Onko teillä täällä CD-soitin? Minulla maksaa 50 markkaa soittokerta. Mitäs musiikkia täällä kuunnellaan? Kärpäs musiikkia. Ai, täällä on kärpäsen lento. No mä oon ihan sairaata levyjä. Kärpäsen polokka. Kimalaisen räppi. Mikä paska kärpäsen tango. Hyvä biis. Onks sä joku friikki? Mä oon aivan... Mä oon ihan surinaa kaikki. Kärpäsbiisi. Yritetäänpä rauhoittua. On hieno. Mitä kärpä? Surina musiikkia tämä on. Mä oon tämmönen kiirtelevä DJ, joka käy kämpästä toiseen 50 per satsi. Kyllä kaikenlaista nähnyt tässä DJ-kiertoilla, mutta eiköhän unohdeta tämä maksu aivan täysin tästä minun soittokeikasta. Jos minä tästä ihan rauhallisesti lähden menemään. Oikein hyvää päivän jatkoa. Minä kärpästän sinut. Mä tykkään kärpistä, kun se on niinkö kärpäinen.